Ehkä Pirkko on tällainen yritys, joka tarjoaa ihmisille apua pääsee eroon turhasta tavarasta. Eli ihan autan kodin järjestelyissä ja vien turhat tavarat pois. Yrityksille myöskin tarjoan palveluja, eli paljon on yrityksiä, joissa on myös varastot pullollaan monenlaista tavaraa, jota ei kukaan oikeastaan ehdi järjestellä eikä miettiä, mihinkä niitä vietäisi. Eli sinne vaan kasaantuu vuosi vuodelta tavaraa, ihan niin kuin koteihinkin. Ammattijärjestäjän palvelut on aika uusi juttu Pohjanmaalla, eli kilpailua täällä kauheasti ei ole, tarvetta on varmasti sitäkin enemmän. Ja tehtyäni yli 20 vuotta mielenterveystyötä, niin totesin, että tälle olisi varmasti tarvetta. Ihan kaikilla on liikaa sitä tavaraa. Ja tämä on mun henkilökohtainen missio, eli saada kaikille tiedoksi se, että vähemmän on enemmän. Ammattijärjestäjän palvelut on tosiaan uusi juttu nyt täällä päin. Ja kun tätä rupesin miettimään, että haluan kouluttautua ammattijärjestäjäksi ja myöskin tätä palvelua jollakin tasolla tarjota, niin yrittäjyys oli oikeastaan ainut vaihtoehto tässä. Ja mulla ei ole mitään taustaa yrittäjyyteen eikä ole esimerkiksi suvussa yrittäjiä. Eli tämä oli ihan täysin hyppy tuntemattomaan. Viime syksynä kävin, Into järjesti tämä Liikeideat lentoon -koulutuksen ja sen jälkeen mun liikeidea lähti todellakin lentoon. Oli ihan loistava koulutus, mä sain tosi paljon sieltä niin kuin ideaa ja vinkkiä ja sitten olen hyödyntänyt Uusyrityskeskuksen palveluja, että mahdollisimman paljon monelta eri taholta olen hakenut infoa ja sitä myöskin saan. Haastavinta on ollut hinnoittelu. Ja samaten myöskin markkinointi, eli en ole tottunut olemaan framilla ja nyt sitä täytyy oikeasti tehdä. Ja some on nyt sellainen, mitä kans jouduin aloittamaan ihan alusta ja opettelemaan, mutta se on äärimmäisen mielenkiintoista. Varmaan se, että kaikki on nyt uutta ja ihmeellistä, että mä oon vähän niin kuin Liisa Ihmemaassa nyt tutkimassa, että mitä kaikkea mä voisinkaan tehdä. Voi sanoa, että mä oon ruvennut näkemään maailmaa nyt väreissä. Tavoitteena on saada Järkkäpirkko ihan niin kuin hyvä jalansija täällä Pohjanmaalla ja miksei laajemmaltikin. Se, että saadaan niin kuin ammattijärjestäjän palvelut ihmisten tietoisuuteen. Ihan samalla lailla kuin joskus aikoinaan tuli siivouspalvelut uutena, ja nythän se on arkipäivää. Olen itse kokenut sen, että mitä vähemmän on sitä ylimääräistä tavaraa, niin sitä helpompaa ja tasapainoisempaa elämä on. Ja silloin kun mä itse uskon tähän näin lujaa, niin silloin mun on helppo tätä asiaa myöskin myydä ja markkinoida eteenpäin. Mikälaisen vinkin sä antaisit sellaiselle, joka suunnittelee yrityksen perustaa? Kannattaa lähteä rohkeasti matkaan ja luottaa siihen, että siivet kantaa ja uskoa omaan ideaan ja toimintaan. Siitä se lähtee.